Tervetuloa takaisin, velkommen tilbaka. Meillä on kuulkaa viimeinen pari uunista ulos lähtemässä aivan näin näpyttimillä. Hansu Linho vastaan Doumi. Tämä kaksikko ratkaisee nyt sitten sen, että kumpiko joukkueesta, Jukurit vai Ilves, menee tappelemaan mitaleista. Game 3 alkamassa. Nyt menee jännäksi. Molemmat oman pelin voittaneet vastakkain. Niin, tuossa nähtiin aika dramatiikkaa nimenomaan Doumi ja Flyer Kungenin välissä ottelussa. Siellä mentiin tavallaan vuoroin vieraissa. Ensin johtaa toinen, sen jälkeen kelataan kiinni ja mennään johtoon ja taas vielä tullaan tasoihin. Eli Doumilla oli mielenkiintoinen peli siinä mielessä, että se ehdittiin voittaa ja hävitä monta kertaa yhden pelin aikana. Se on juuri näin. Ja ehdottomasti oli tämän päivän, tämän illan niin viihdyttäviä ottaa. Yksi tämän ylipäätään leikin viihdyttävimpiä kamppailuita kokonaisuudessaan. Nyt sitten ne! Hansu Lindholm aloittaa samalla tavalla, mitä aloitti myöskin aikaisemmin, ja Tomboa vastaan. Eli todella aktiivinen karvauspelaaminen vastustajan siniviivan päällä. Ja tuostahan muistetaan, mitä kävi tuolloin. Hansu Lindholm polkaisi ja tuosta läpi ajoin ensimmäistä kertaa ja teki maalin Tomboa vastaan. Tällä kertaa ylipäätään tuo hyökkäys maaliin pääty. Jyys aloituksen jälkeen pistää sen jälkeen ranteet lukkoon. Laukaus reippaasti kuitenkin ohi maalin. Ehlers. Ilveksen vuoro yrittää 3-3 vastaan hyökkäysaikalla. Ja polkaisee itselleen sen verran tilaa alueen kulmassa, että olisi jo voinut melkein lähteä hakemaan syöttöä. Ei luovu kiekosta kyllä sitten millään. Sitkeästi imee itsensä ensin yhden ja jopa toisen miehen. Ja syöttö sen verran tiukkaa paikkaa. Tuollainen kaveri syöttö sinne kahden pelaajan väliin. Ei mitään toivoa päästä enää kiekon kanssa sieltä esiin. Pietrangelo. Ja kiva nähdä tosiaan, niin Hansu Linho voitti oman pelinsä 7-1 Tompoa vastaan, että miten päättyy Doumia vastaan. Tämähän tässä on Kiite Aikella. Aikella maalin taustalla Ehlersille, joka lähtee hakemaan sitä etuyläkulmaa. Aika vähän ollaan nähty niitä ratkaisuja ylipäätään näiden viikonloppujen aikana. Larkin! Hyvin on jätkä pelannut pois, niin ne paikat. Ja niin, se on pakko melkein pelatakin, jos kyseessä on tukimaali, mistä menee isolla prosentilla sisään, niin se on melkein pakko, että myöskin tämän tason jernuja vastaan pelata. Larkin! Alueen kulmaan rännikiekko Aikelille. Nyt ollaan minuutti tolkulla juostu tuolla Jukureiden alueella. Pietrangelo! Maalipaikat on olleet kuitenkin vielä vähissä. Pietrangelo kiitee. Ja Pietrangelo nyt sitten ja polkaisee itselleen vauhtia P-pisten kohdalla, pistää jarru päälle edelleen Pietrangelo. Nyt ollaan muuten menty muutama minuutti tuolla Jukurin päädyssä. Siellä on 7,5 minuuttia pelattu ottelun ensimmäistä erää. Ja tässä varmastikin tuo 5 minuuttia ollaan rullattu tuolla Jukurin alueella. Ehlers, nyt se yksi paikka tulee Zuban. Tärkeä katko. Koko Jukurin pelin kasaamisen kannalta tärkeä katko. Rupesi olemaan niin kuin mylly päällä, linkous päällä. Siellä vähän pientä tuskaa alkoi näkymään, kun ei millään saa sitä myllytystä poikki, mutta lopulta se myräkkä päättyy syöttöön, jonka Subban katkaisee. Ja jos puhutaan tärkeistä katkoista, niin tämäkin on sellainen. Taas tulee Ilves. Stepane, kiekon menetys Barry Duchesne. Ja Duchesne tietysti on niitä kavereita, jotka ovat ratkoneet pelejä aikaisemmin. Matthews Duchesne! Ja Mazin viime hetkellä kiekkoon kiinni. Nyqvist punaviivalla. Stepane. Mazin Stepanille uudelleen. Mazin. Ja kylläpä on malttia tuossa Ilveksen pelin rakentelussa. 8 minuuttia jäljellä ottanut ensimmäistä erää. Ja vähissä ovat olleet kyllä tietysti hyvin laadukkaat maalipaikat. Schultz. Sieltä keskustaa Step, joka yrittää punnertamalla saada kiekon tuonne maalille asti. Ei jaksa. Joo, ja Fiisa jää siinä kiekon takana, niin ei mitään saamaan. Stasnimä, ja nyt tulee sitten puolestaan Jukurit. Stasnimä olin takana. Hyvää painetta tulee myöskin. Jukuri hyökkää pois Stasnille ja lopulta kiekko ajautuu tästä Ilves puolustukseen. Stepan aika rohkeasti pelaa vielä, sillä maalin edustalla menettää kiekko Matthews. Eikä vieläkään tarvitse mitään syöttää! Austin Matthews ja pientä puppua tulee jo Hansulta. Millä maltilla piti kiekkoa tuossa paikalla ja koko pelaajaa paikalla? Katsokaapa tuosta! Tuossa olisi hätäisempi, olisi lähtenyt vähän panikoimaan, mutta ei. Paikoillaan vaan. Se näytti jo siltä, että kaverin olisi loppunut akku ohjaimesta. Mutta eikö mitään? Siinä ei tarvitse muuta kuin pikkaisen enää tattia heilauttaa. Kiekko on ylähyllyllä ja näin pelin ehdottomasti komea viiksisin kaveri Austin Matthews napauttaa tuosta kiekon yläkulmaa. 5.33 jäljellä. No muuten sairaan siis Matthews. Siis sairaan on, siis. Ja niin kun, jos puhutaan puikoista, niin ne ovat tosiaan puikot. Ne on puikot, joo. Marner, Stasny ja 2-0. Niin se vaan kuulkaa on, että onnistumiset ruokkivat onnistumisia. Näin Hansu Linho on tullut kyllä valmiina tähän päivään. Ensimmäinen ottelu 7-1 ja katse kertoo sen, kuka on pelin päällä. Mikä biisi soi korvissa? Tässä homma etenee.
kun takaa kevenee. No niin. Hei, 2-0. Aika isoja maaleja kyllä tähän erään loppuun vielä. Tärkeitä maaleja. Ja kun ottaa huomioon, että itse asiassa kaveri on ihan mankelissa kuitenkin. Domi on pyörittänyt, tehnyt mitä haluaa tuolla kaukalossa, mutta ei pääse maalipaikoille. Ja tässä tämä näkee Hansulinhon puolista. Puolustaa erittäin hyvin sen jälkeen, kun paikka tulee tekee maalit. Ja nyt sitten Domi, nyt pitää kerätä. Ajattelepa, jos nyt käy silleen, että Hansulinhon tästä kairaa voiton ja Jukurit menee jatkoon, niin mietipä automatka keskustelu. Poika, pitikö mun nyt tulla näyttää? Taas kävi näin. Just näin. Saa aina sun jälkiä siinä. Aina sama mies. No niin. Joka tapauksessa 3,5 minuuttia on ottanut ensimmäistä erää vielä pelaamatta, joten aikaahan tässä on Ilveksellä vielä ne tarvittavat maalit tehdä. On enemmän kuin tarpeeksi ja tästä kyllä ensimmäinen kaveri tulee. Ei vielä ainakaan Pietrangelo lataa ja lataa kyllä hirmuisen paukun sieltä, mutta kiekko ei koskaan maalille saakka mene. Mikä puolen vaihto, Paul Stastny! Ja nyt on tilaa ja aikaa tulla, mutta ratkaisu on kuin meikäläisellä, eli luopuu kiekosta Backlunde. Ilves kääntää, viimeinen kakkonen ja täyttä häkkä ei rullaa. Ja taas vähän sama käsikirjoitus tässä on. Ilves pistää myllyn käyntiin ja Hansu vaan odottaa. Saat tuolla. Siis kun ei tässä pääse tonteille. Siitä se puolittainen paikka tulee, mutta vähän onnekkaasti tuokinen. Pettersson, viimeinen 10 sekuntia nakuttaa kohti nollaa. Nikas vielä yhteen paikkaan. Tässä Ilveksellä on aikaa. Tuleeko se sieltä vielä? Yksi veto, tolppa! Tolppa pelastaa Hannes Kettusen ja tuo kilahdus on tietysti entiselle maalivahdille sellainen aali, mikä on mukava kuulla. Ja nyt varsinkin tässä paikassa, niin varmaan maistuu. Toi olisi maistunut tuohon erään loppuun vielä Domille toi. Nähdäänkö uusin? Tämä oli aika hauskan näköinen tolppa. Menikö jopa längistä tolppaa ja kilahti sieltä? Kyllä pari pompun kautta pääsee ylipäätään vetämään. Se oli hieman onnekkaasti ylipäätään, paikka siitä tulee. Mutta joka tapauksessa tolppa pelastaa Hansu Linho ja Jukuritteen 2-0. Mikkeliläisten johto ensimmäisen 20 jälkeen. Joo. Puolen minuutin sisään tosiaan Hansu Linho iskee 2 kertaa. Ja nyt vähän tilastoja. Ei kuulu, sintaan mennään. Se näkee se yksi paikka, nähdään tosta loppuun. Oppista keikkaa, ei mennyt längeistä, mutta kilahtaa itse asiassa ylärimaan. Kyllä. Kyllä se lähellä käy, tuon se ylärima vielä sisäreunaa, niin toi on aika kohtalaisen lähellä jo. Se oli lähellä. Mutta ei lähellä, ei lasketa sen tietää nämä molemmat herrat. Tuosta alle saakka nuo laukaukset eivät tietään löydä. Pakko kyllä tietysti, kun tässä on varsin erilaisia asustuksia ja asusteita ollut pelaajilla tässä viikonloppujen aikana, niin kyllähän Hanneksen toi Pipon, niin toi on yksi semmosista, mitä pakko vaan arvostaa. Mitä me keksitään ensi viikonlopulla? Pyytö kaikille, että niinku tuodaan tavallaan sitten jotain oman joukkueen tyylistä. Et Kärpät tuo vaikka jonkun elukkalakin tai jonkun karvahatun tai muuta. Niin. Kärppäkypärä. Eikö karvahattu osaa? Oh, se olisi kyllä liian paha, en mä tiedä. No niin, mitä me keksitään ensi viikolla? No kunhan nyt jotain asusta on vapaa, mutta pakollinen. Että jonkinnäköinen reuhka pitää varmasti niskaan tuosta kiskaista. Alasti ei saa tulla. Ei saa tulla, mä uskon kyllä sen, että vahtimestari taluttaa ovelle ja narikkaan päin. 2,5 minuuttia toista erää jo pelattu. Ja Ilveksen merkeissä tässä nyt ollaan ensimmäiset minuutit jälleen kuljettu, mutta tulosta ei vielä Domilta ole tullut. Tuleeko sitten kolinaa toiseen päätyyn Ehlersin ja Aikel kaksikko katkoo tämän rynnistyksen. Näin tulee sitten puolestaan Ilveseen keskialueita jälleen kerran Ehlers kiekkoon. Perä edellä tullaan Pietrangelo. Ehlers, nyt on se tontti siinä, mutta vähän alkaa tuska jo tuntumaan. Ei oikein tiedetä, että millä tavalla se kiekko nyt ylipäätään saadaan tuonne verkon perukoille, joten se ratkaisu jää vähän puolittaiseksi Ehlers. Siitä Ilves mylläkkä käyntiin, 5,5 minuuttia pelattuottelun toista erää. Ja mä vähäisellä pelikatkoilla ollaan kyllä selvitty tähän mennessä. 2-0 Jukurin johto taululla. Ja taas, tää on oikeesti kuin toisinto ensimmäisestä erästä. Masin, Aikel, Ehlers, Hertel, ei! Ja sieltä se tulee! Ja Ilves kaventaa 2-1. Aikel nakuttaa puolityhjää maaliin. Ja lopulta se kiekko jaksaa maalille saakka. Ansaittu maali. Onhan se ansaittu maali. Kyllä siinä maltilla haetaan ja vähän se kiekko pomppii ja polttelee. Mutta lopulta polttaa Aikelle B-pisteen sisäkaarelta ja siellä on. Ilves tulee maalin päähän. Jännitys tiivistyy. Rummut. Onko meillä muuten tässä peliäänit? Meillä on ihan mykkänä täällä. Joo, mutta se on. Tää on tää päivä ollut vähän tällainen. Tää on tällaista.
Ja siis tärkeintä on, että kuva näkyy. Niin, ja mä kuulen sun meidän... ääneen, Arttu. Niin, se on niin kyllä, kyllä. Katsojille se on vähän huono juttu, mutta mutta pistä mä sanon mutteille sut. Se on, no se on, kyllä meillä napit täältä löytyy. Masin Schultz, vieläkö Ilves tippaa tähän toisen? Laukaus menee maalille saakka. Smith päättää tästä nyt ottaa aloituksen oman päätyyn. 8 minuuttia pelattu ottanut toista erää. Kyllähän ihan yhtä päätyä. Häntä on ollut taas jälleen. Hyökkäys on aika, mä veikkaan. Kyllä se on aika härskin näköisesti Ilveksen puolella tähän saakka. Luuttikori ruudussa. Oi jumat suikkeli, niin muuten onkin. Ei saa unohtaa. Ei saa unohtaa kyllä. Mä veikkaan, että se on tällä hetkellä viimeinen. Joulualla nyt tällainen tärkeimmä. Mieti, kun sieltä oikeesti käy. Pleikka nelonen tulee. Niin, kato, että sieltä pääsee hakemaan. Kato, hiirimattoa, kaikkea tämmöistä kivaa. Lahjakorttia ja muuta mukavaa. Niin siinä on tuota, siinä on mukava röhynetelästi joulun lomalla. Mitäs meistä muuten joululomalla tehdä? Mä otan ihan perheen kanssa, villasukat ja sohva. Ja mulla, mä oon säästellyt pari joululeffaa, niin meidän ottaa ihan... Piparia imeskelen sinne, syön tota sohvalla maidon kerran. No niin, se on. Tiedätkö, kun dippaat siihen maitoon, niin se pehmenee, niin ai ettiä, että. Se on 8.30 ottanut toista erää jäljellä. 2-1 johtaa Jukurit, Zajac Horacek. Tästä puolittainen mylläkkä nyt sitten pitkästä aikaa Hansulinholta käyntiin. Syöttö kuitenkin on heikko, se katkaisee kiinni. Ja näin alkaa sitten puolestaan Ilves vyöry tulemaan tuttuun päättyyn, nimittäin Mikkeli Jukureiden puolustusalueelle. Viimeinen 7 minuuttia erästä käynnissä. Masin viivassa rohkeasti alipala pelaajana Hertalle. Kulmasta otetaan hyvin Hertalle matkaa. Kiinni Kasin paikka ja voi luoja, näistä pitäisi pystyä jollakin tavalla vain heittämään se pikkumusta sisään. Haisee, ei maistu. Haisee vähän 2-2 maalille jo. No se haiskahtaa, mutta en tiedä mikä sitten käry käy nokkaan, nimittäin ensi kiekko maaliin asti ei mene. Miten Sarttu sulla mennä, kun lomaa pitää jouluna? Mä en tunne sellaista sanaa kuin loma. Mä veikkaan, että se aika vähissä on nää vapaat, mutta jo. Kai sen vähän kinkkua meinaat syödä joulua. No totta kai! No niin, no niin. Oletko muuten kinkku vai kalkkuna miehiä? No siis, mä en tunne oikeastaan yhtään ihmistä, joka söisi niinku kalkkunaa. Tai sitten näitä mitä vegaanivaihtoehtoja. Mä en vaan oikeesti tunne yhtään. No, eihän kalkkuna vegaanivaihtoehtoja, kunnon savukalkkuna. Niin. Mutta tarkoitan näitä niinku erikoisempia, koska eihän kalkkuna kuulu perinteiseen niinku, tiedätkö, suomalaiseen. Kyllä kinkkuporus niinku enemmän on. Kinkku on hyvä. Mutta hyvä, että noita vaihtoehtoja kuitenkin on olemassa. Olemassa sitten tota. Mitäs laatikoista, mitkä menee? No, kyllä ne kaikki. Kaikki toimii kyllä. Että maksalaatikko on semmoinen ympäri vuoden, mutta se, että joululaatikoista, niin kyllä kaikki menee. Se on juuri niin. Atkinson ja Ilves, 2 minuuttia jäljellä. Schultz. Ja tässä roikkuu tää maali. No, se on 2-2, niin on lähellä. Tää roikkuu jälleen tähän loppuun. Vrana, Masin, Schultz. Jälleen sama 2K viivalla taiteilemassa. Masin. X-Dome on nyt niskan päällä. Tuolla on oltu niskan päällä oikeastaan koko ottelun ajan, mutta kaveri on käynyt ja räpännyt ne maalit. Danold, Vrana, Danold! Ja kyllä se vai tämä Hansulinhon puolustus. Se on kiven kova, vaikka tämä mylly otetaan vastaan siellä omalla alueella, niin ei! Ei vain saa laukauksia maalille saakka, X-Dome. Näin, 2 erää pelattu. Jukurit johtaa edelleen maaleen 2-1. Ja mä, no niin kuin sanottu, niin no, tietysti tämä oikein maali, se oli kyllä ansaittu maali, siitä ei pääse minnekään, mutta vähän menee, tiedätkö, pyörimiseksi. Ei siinä hirveästi näitä maalipaikkoja loppujen lopuksi tule. Se nähtiin jo tuossa tokassa ottelussa Flyer Kunga, niin siinä oli paljon, monta, 7 paikkaa pyörittiin, mutta ei hyödynnetty niitä maalipaikkoja. Tilastoja olisi kyllä kiva katsella, jos nämä jompikumpi direktööreistä meille sen näyttäisi, nimittäin nämä 2 erän jälkeen. Mä uskallan veikata, että Ilveksellä on varmaan reippaasti päälle 10 on hyökkäisellä aikaa. Tässä ollaan pyöritty ihan täysin Jukurinen päässä. Eiköhän me se jätkät näytä meille. Ihan varmasti näyttää. Vilauttaa. Ihan sieltä. Varmana. 15. Haloo! Yli vartti 40. Tää on aika jäätävät ovat kyllä nämä tilastot. Mutta... Jos mä olisin coachi tässä, niin mä sanoisin, että viimeistely. Se on maalit ratkoa näitä pelejä. 2-22 Hanneksella. Ja sitten puolestaan Domi yli vartti 2 erään. En muista nähneeni kyllä kertaakaan tällä kaudella tällaisia lukemia 2 erään. Kuitenkin harvoin 3 erään, mutta niin kuin 2 erää aika. Nyt on pyörinyt kyllä Jukuripäädys. Mutta se on sitä pelkästään pyörittämistä. Kiekon kanssa ollaan ja pörrätään, mutta paikoilla on vaikea Hansua vastaan päästä. Ja muistuttaa, että maalit ratkaisee. Maalit ratkoo näitä pelejä. Ratkoo myöskin sen, kumpiko joukkueesta etenee 4 parhaan joukkoon ensi viikon lopulle. Tästähän tosiaan voittaja. Voittaja pelaa Kalpaa vastaan välierissä sitten ensi viikon lauantaina kello 18.
Tappara Kärpät. Tappara Kärpät, se on jo varmaa. Tappara tulee kohtaamaan Oulun Kärpät välieräsarjassa. Siitä on tulossa kyllä todella herkullinen. Nimittäin sieltä kun miettii, minkälainen kattaa. Siellä on playmakeria, siellä on kriketsiä, siellä on Tammenpäätä, siellä on Artuutsiota. Toi lautanen on ihan käsittämättömän hieno. Hyvä settiä tulossa ensi viikolla. Nyt sitten ratkotaan se, että kummalla sipuli kestää. Edelleen Hansulinho Kettunen johtaa tätä ottelua. Lukemin 2-1. Maalin peli tästäkin rakentuu. Subban. Armian kautta Duchesnelle. Kaarella kahta vastaan hyökkäys. Duchesne alueelle sisään. Hieman käytetään! Kato. Ja Joppe pistää mailaa väliin! Ja mitkä tuuletukset siellä? Pienet tuuletukset tässä vaiheessa alkaa jo vähän hymyilyttää ja hattukin lentää jo päästä. Nimittäin 3-1. Jukurit karkaa kahden maalin päähän. Kaunis maali. Ja yhden paikan tämä Seppä vaatii. Yhden paikan! Ja taikuri Kettunen! Varmasti helpotti. Tästä on pakko vaan, ja tätä on ihailla tätä touhua. Siis sä puolustat koko pelin, sit sä käyt vaan niinku räppää tuot maalin. Kilpikonna puolustusta. Joo. Ja sen jälkeen. Mä tulee tommonen Italian jalkapallon maajoukkueen mieleen. Näin on pari tuota oma hyökkäystä ja toiset painat sisään. Niin. Ei, miksei? Nyt vaaditaan Domilta sitten melkoinen nousu. Kaksi maalia pitää jostain taikinoida. Tuleeko se ensimmäinen tästä piakkoa? Hänen kannattaa toivottavasti, nimittäin kohta alkaa aika olemaan vähissä. 13,5 minuuttia ottelua jäljellä. Ja tuleeko se Ilveksen kavennus tästä? Nimittäin hyvänäköinen hyökkäys jälleen tästä rakentuu. Kiekko edelleen siinä peipisteen ulkokaarilla. Hertalla Schultz Masine. Ja nyt on Masinelle vetopaikka ja veto. Ai että, tää ranne on aivan jäätävän huono. Jäätävän huono ja sitten tullaan ja toiseen päätyy niin, että humisee Zajac. Jarrut päälle peivisteen kohdalla, hakeeko vielä sen syötön takaa tolpalle, siellä kyttää Marner. Hyvä katko, tärkeä katko Domin kannalta Hertalle. Nopea vastahyökkäys 3-2 vastaan, hyvin polkee Hannes vielä tuosta kolmannen pelaajan mukaan tähän puolustustilanteeseen. Kiekko jää kuitenkin vielä Ilvekselle ja tästäkö lähtee jälleen tuttu tanssi käyntiin. Ei ole kuitenkaan mikään tonttu tanssi tällä kertaa, Stasny. Pelimiesten kymppi, plops, siitä se lähtee. Huhuja, Marner. Tämänkin on sanonut monta kertaa, mutta seuraava maali on todella tärkeä. Mutta nyt voidaan sanoa, Kane 3 ja seuraava niinku maali. Se on Ilveksen pakko tehdä, se voidaan nyt jo tässä vaiheessa julistaa. Kane, Evander Kane, hyvä siirto Schultzille. Ja siitä jälleen myräkkä käyntiin. Pystyykö Ilves ja Domi tästä vielä nousemaan? Vaikeaa se on tämä puolustuksen tiiviys, mikä siellä Jukuri-alueella keltapaidoilla on. Sieltä on vaikea löytää maalipaikat! Evander Kane vielä antaa toivoa! 7 minuuttia ja rapiat, ja niin kuin nähdään, Domi juhlii tässä kavennusmaalia tuttuun suomalaiseen tamperelaiseen tapaan. Kyllä, suomalaiset myös ottaa irrotella. kyllä mä nähdään, niin kuin tuhannet ilmeet, mitä ollaan tässä studioissa nähty, niin kyllä näitä on mukava tässä katsella ja vertailla. Semmosta! Sormileikki alkaa! Ilves tulee maalin päähän! Maalintekijänä Evander Kane! Aikaa on vielä, hyökkäys. Sitä oikeesti te onko... Se lähenee 20 minuuttia. Mieti, sä oot kohta pelannut 3 erää, josta yksi erä Ilves on pyörittänyt kiekkoa Jukuri-alueella. Kyllä. En mä muista tollasta ikinä nähdä. En edes perinteisen lätkän puolella, vaikka Ilves siinäkin tällä hetkellä erittää hurjassa vireessä, mutta kuitenkin. Joo! Siinä kello ollaan vielä tuo maali pariin otteeseen. Hienosti rakennettu ja ansaitma. Katsottiin, ettei mennyt verkon läpi bugimaali. Ei mennyt verkon läpi. Ei tällaisia missään tapauksessa voi nähdä. Eilös Larkki, tuleeko tästä vielä tasoitus? Oi. Sankarin paikka se on vielä otettavissa. Zajac, 6 minuuttia aikaa. Hughes polkee vauhtia, hyvä avaus. Kiekko kuitenkin tällä kertaa Pietrangelon lapaan. Aikelle, oikea laittaa sisään. Hyvin kuitenkin Hansulinhonkin puolustus on paikalla. Zajac ottaa kovan riskin. Riistää kiekko kuitenkin tästä Jukureille, joten Jyys jälleen kerran puoletaan vauhtia ja tullaan kyllä heittämällä sisään. Voracek ja rangaistuksen tästä nyt sitten hankkii vielä Ilvekselle tähän ottelun lappuun. Mutta olisiko AV-maali? Niin, no se on ainut mahdollisuus, koska 4,5 minuuttia, niistä 2 minuuttia ylivoimalla. Omissa ei ainakaan saa kolista, kyllä se ei on aika todella. Paljon. Marner kiekkoon. Subban Duchesne. Ja heti lähtee Jukurelle. Jukurelle tärkeä aloitusvoitto tuosta heti YV:n alkuun. Marner ja nyt alkaa tulemaan tilaa sille. Nimittäin tuo nelikko alkaa ottamaan aika paljon askelia.
Hyvä ja kova riski kannattaa. Siinä nyt nelikko saadaan revittyä aika hyvin. Päästään vastahyökkäyksestä ja vastahyökkää salivoimalla. Oisko siinä nyt sitten se paikka? Oisko paikka siellä kyttäällä ja odotellaan tonttia takatolpille. Atkinson kiitää lataa viivasta, ei maskia, ei ohjaajaa, joten ei toivoa myöskään mennä kiekko maaliin. Marner. Pomppu kiekko keskialueelle ja Hansolinho ottaa 2 minuuttisen 3-11 ja draaman kartta on muuten tarjolla. Pojat tekee meille vielä jännän lopun tästä. Flyer Kungen muuten muistetaan miten toi päättyi toi aikaisemmin. Flyer Kungen otti hyökkäys pääs jäähyn, johti peliä vielä viimeisen puolen minuutin aikana. Se jäähy kostautui, kaverit oli tasoihin ja jatkoajalla voitto, niin olisiko tässä vähän samanlaista tiekkä? Ei tässä ole mitään hätää. Mutta jos tulee samanlainen, niin sitten on kyllä sellainen jukurijohdus, tulee jo pojat toimistoon. Mietti, miten tässä on ihan samat ainekset, mistä tämä soppa keitellään. 4-4 vastaan Ilves pyörittää tilaa, on kaukalossa Stepane. Ei pääse tuosta vielä syöttöä hakemaan, hakeeko jopa laukauksen tuosta, ei vielä ainakaan Masinne irta kiekkoon. Ja Ilves YV lähtee tästä kunnolla myllyttämään, missä se viidesukko on, sieltä se tulee kuitenkin. Hertella 2 minuuttia, vielä YVtä minuutti jäljellä. Ja purkaako Hansu Linho, purkaako jukurit, Jandel kulmasta, hyvin pelataan sekunnit pois, Juse. Jarrut päälle punaisen jälkeen, Jandel Grabner alivoimalla lähtee jukurit ratkomaan tätä peliä. Viimeinen 2 minuuttia tikkaa täydellä kaasulla ja edelleen jukurit syvällä hyökkäyspäädössä alivoimalla. Eikä pääse Ilves millään katkoon, alivoimalla Hannes Hansu Linho Kettunen pyörittää. Ja viimeinen minuutti, se lähtee käyntiin tästä, nyt saa suorittaa. Stepan Duchene kiekon riisto. Nyt on Domilla se tilanne, että nyt tai koskaan. Jandal keskellä. Vieläkö pystyy Domi nousemaan kertaalleen? Pystyy nousemaan Flyer Kungenia vastaan aivan haudan reunalta. Ja nyt ollaan samassa tilanteessa Hansu Linhoa vastaan! Mutta kun siellä tulee! Siellä tulee se Hanneksen viimeinen riipaisu, kuuluisa riipaisu! Ja tämä peli on 4-2 ja nyt alkaa olemaan kyllä aika ratkaisevan oloinen kaappi. Nyt voi sanoa jo Arttu, että nyt mä lupaan. mitä lupaat syödä jo? Niin, mikä me laitetaan tähän? Mä oon hiljaa. Panokset varmasti keksitään jossain vaiheessa, mutta olipa melkoinen vääntömä tämän ottelusarjan voitosta. Pakko saa hetkin ennen. Hylättiinkö toi maali vielä? Kyllä. Mutta pakko sanoa, mä en tiedä yhtään minkä takia. Hylättiin. Meni hylkkyyn. Mieti, tästä vielä doomitasoi. Onneksi en luvannut mitään. Et luvannut mitään. Matthews, 20 sekuntia. Täällä on selostama jo niin kaasuissa, ettei me ei tajua, mitä tuolla kaukalossa tapahtuu. Mutta hylkyy menee aikalla. Ei se ollut maalivahdin alueella. En minä tiedä. Se tuntemattomat IVJ Sportsin tietää. Tässä kuitenkin Domille tarjotaan vielä paikkaa tulla peliin mukaan. Nyt se maali pitää tulla 10 sekuntia kiekkomaalin takana. Ja haetaan Maltila. Ehlers virittää Pietrangelo. Aikel muutama sekunti. Vetäkää joku. Ehlers eikä riitä vaan kiekko keskialueelle. Ja jukurit tekee sen ja pistää Ilveksen laulukuoroon. Ja Hansu Linho tänään voittamaton. Ensimmäinen ottelu Tomboa vastaan. Sen Hansu Linho voitti maaleen 7-1. Ja nyt sitten toinen kamppailu puolestaan Domia vastaan. Lukemat taululla 3-2.